Huomenta. Viikonloppuna oli toi Joktokon lippulaivassa. Se oli hitti, ainakin mun mittareilla. Meillä oli tosi hyvä keskustelu, oli hauska nähdä taas jengiä. Oli kiva, kun oli turkulaisiakin tullut paikalle ja oli inspiroivia keskusteluja kirjallisuudesta ja kirjailijuudesta ja kaikesta sen kaltaisesta. Ja oli tosi kiva nähdä ihmisiä, että kun siihen Finkonista on aikaa ja Svekoniin on matkaa, niin semmosena välietappina oli tosi kiva, kun oli tommonen pikku tapahtuma. Ja siis se lippulaivan kirjasto, mä en tiedä kuinka moni teistä on käynyt lippulaivan kirjastossa Espoossa, mutta siis se tila oli tosi mieletön ja siis koko se kirjasto oli oikeasti aika ihana. Et mä en tiedä millaisia teidän paikalliskirjastot on, mutta usein ne on vähän sellaisia, siis jos on nykyaikainen kirjasto, niin ne on usein sellaisia isoja, valkoisia, monitoimitiloja, jotka saattaa toisinaan olla vähän äänekkäitä ja semmosia avoimella konseptilla tehtyjä, että siinä on niinku 3D-printtereiden vieressä on sit jotain ompelukoneita, joiden vieressä on lastenkirjoja ja niin edelleen. Mutta se, että toi lippulaivan kirjasto, siis sehän on, mä törmäsin siihen kerran Redditissä library-osiossa. Se oli trendannut siellä, koska niillä on koko kirjasto on super ihanasti sisustettu. Ja se on semmoinen tosi niinku rauhallinen ja tosi semmoinen hygge. Että niinku, et siellä on tummia tapetteja, puupintoja, matalia kirjahyllyjä, joissa on kauniita kuratoituja kokoelmia ja paljon sellaista niin kuin oleskelutilaa, istumatilaa, paikkaa, missä voi rauhassa lukea. Villi ajatus, mutta kirjastossa voi lukea. Ja se meidän, se oli trendannut Redditissä, koska heillä on erikseen olemassa semmoinen rauhallisen lukemisen tila, joka on täynnä epäsosiaalisesti asemoituja nojatuoleja, jotka on silleen omiin nurkkiinsa päin asemoitu, ja sit siellä on pieniä pikkupöytiä ja lamppuja, ja sit siellä voi lukea rauhassa kirjaa. Ihana. Ja sit se meidän tila, missä me oltiin, se monitoimitilasalonki, niin se on, siellä kirjaston nettisivujen mukaan se vetäisi jopa 100 henkeä. Me ei testattu vetääkö se 100 henkeä, mutta sinne mahtui ihan mukavasti ihmiset, mahtui vähän esittelypöytiä ja siis hyvin miellyttävä paikka olla ja tehdä, niin pitää ehkä siellä jatkossakin koittaa jotain tapahtumia pitää ja sillä lailla. Ei mun muuta tähän hätään. Hyvää maanantait kaikille ja sillain. Hei hei.